ihana Suomen kansa, kun on jouluna laitettu suut makiaks ja pöksi on pullollaan kinkkua, niin nyt laitetaankin Marja Tyrnin jumppaohjelman tahtiin kinkut liikkeelle, niin jaksaa sitten uutena vuotena paukutella. Ai että kun räjähtää Thunder Kingit, näin on kiellettyjä, mut ei se mitään. Ja nyt lähtee jumppaa. Niin kuin Kete Rahkonen, lihava poika, ei haittaa.